Ja kamera käy. Talvi yllätti jälleen. Nyt ollaan Ford Amateurilla, ollaan kolmas väylällä ja lähdetään tästä tekemään taas tämmöistä rataa esittelyä. Eli kuvataan jokaiselta väylältä ja otetaan parhaimpia heittoja taltiin. Ja siihen heti heitto perään. Midaria, niin mun on pakko heittää tää. Upea. Talvellahan on ihan hullu helppo putata, kun näpit on niin jäässä, niin ei ole mitään niinku tunnetta muutenkaan, niin laittaa vaan sinne päin. Oi, oi, oi! Näin. Missä? Tää on tämmönen mukava antsaliidetys tuolta. Laitetaan tonne semikorkealle ja annetaan sen liitää tonne korin. Ja sen se taas. Ihan milli. Aivan milli. No ikinä heittänyt noin hyvää heittää. Täsmä. Se on helpon näköinen. Erittäin hyvä sijoitus. Vähän vajaa. No okei, okay, rakas sitä vettä. Nyt olisi tämmönen kuumottava lähäri jäljellä. Pilli suora. Tää menee enemmän drivista, kun tässä on pituutta varmaan joku. Mut kokeilla. Kyllä tää menee. Huivaa. Ihan vähän. No! Seiska väylä kuuluisa holareistaan ja näin se pelataan korille. Jäi tolpassa kiinni. On ne kyllä hyviä heittämään. Antti Niklas. Terveisiä. Nice. Ja siihen jää. Hienoa. Hienoa. Jaa, kuvaa. Jaa, mä kuvaan jo. No niin, eli ilmiselvä antsa tai fore tuosta väylää pitkin. Näytä. Aivan. Nice. Oh. Oh. EL kiekko. Etukymppi pelattu. Täytyy sanoa, että kyllä tää talvi, lumi, liukkaus, kylmyys vähän vaikeuttaa peliä, mutta näytäs miten se EL taittuu tonne ylös. Otetaan tosta yks hollaan. Voi, ja sieltä hän on. Täsmä paikallislinja.
Onko sä käynyt täällä ennenkin? Oon. Hyvän näköinen. Oi vaan, ja se on milli. Hyvä. Ford Amatööri, näillä 12. Par 3, 70 metriä. MD1 liitää ja tipattelee sinne korin juurelle. Ja polvi plätsi. Oi oi oi, nonno, nonni. Hyvä. Pohja. Väylä 13, ainoa par 4 täällä, 135 metriä. Eikö se ole aina? Ei kun niin totta ei olekaan. Toinen parnella on tää. Paige Pierce. Wow, Undertaker. Ja sitten päivän ainoa forepelaaja. Matta Olli. Näin. Ja näinhän se toimii. Sieltä kierretään Mando sopivasti. Juuri ja juuri. Ai. Maasto sulle Discman ja Mystery Box, jos heität niinku koriosuman. Okay. Aika vähän vaadit. Pelkkä koriosuma, ei tarvitse mennä sisään. Kikillä. Jollain kikillä vaikka. Nyt on hieno sisään. Oi, oi, oi. Hieno linja. Poe, you are a three. Ai vitsiläin. Milli. Hieno kikki. Kato. Nyt on. Ei. Sielläkin löytyy vielä. Oh my. What a putt. Hyvä naula. Hieno. Hieno hei. Tällä kyllä hyvin. Noni. Vika väylä. Vika putti. Birdie chanssi. Mitä teet? Pakko tehdä. Ah. Noni. Kauhean maanjäristys. Mitä tehdään? Me laitetaan putti sisään. Come on. Laita kopa. Miksi sulla oli toinen kiekko kädessä? Väinö Mäkelälle. Joo. Ah. Näin. Ford Amateur, 18 väylää pelattu. Mitä tää pitää sanoa? Kerro millainen rata oli. Tää on mun mielestä talvella tosi hyvä rata, koska täällä on semmosia 60-70 metrisiä väyliä. Jotkut vähän lyhyempiäkin ja pystyy heittää putterilla ja midarilla, niin oikein hyvä. Ei tarvii tepiä itteensä ihan loppuun talvella. Mun mielestä ihan hyvin pidetään kunnossakin myös tätä, että täällä käy aika paljon porukkaa. Niin päälät on tampattuja ja kunnossa. Pistä siihen. Kiitoksia. Kiitoksia, kun katsoitte videon. Come on.